Tänään me pelataan Valiant Fredistä ja Paulin ja Huukon kanssa. Mä saan sydäri, jos mä pelaan sitä. Ei, älä kiroile. En sanonut sulle, sanon tuolle pikkuveljelle. Et sano sille. New game. Mä saan sydänkohtauksia, jos mä pelaan. No ihan sama. Paitsi lapset ei voi saada sitä. No ihan sama. No voihan ne saada. Mä oikeesti pelkään tätä peliä ihan sairaasti. Ei oo edes pelottava. Vaikka ei oo mitään vielä tullut. Mä en edes näe mitään. No vastataan. Mitä jos diata kattoo tän? Ei diata, tätä kato. Diata on liian kuuluistuva. Silloin 90, tai silloin oikeastaan nyt 100. Mä oon tehnyt yhden uuden videon. Se on nyt 100 videoa. Eikö sulla on 1000 videoa pian? Okay. Viimeksi kun mä kuulin, että kuinka oot video silloin, niin silloin oli 99. Missä se piparipoika on? Piparipoika? No se poika, jolla on lippalakki päässä. Onko se vitun piparipoliisi? Älä nyt kiroile. No, se on piparipoliisi. Ei täällä oo ketään. Ei kun on tuolla jotain. Mä en halua pelottaa. Hyi! Pelot. Ei ne oo pelottavia. Sitten täytyisi tulla kesken. Valo. Kannattaa katsoa muihin kämeihin. Mene siihen istumaan. Joo. Sä vaan katsot valvontakameraa siihen. Noin. Eikö tässä pysty liikkuu? Ei siinä, tai siinä pystyy niinku kämeistä tälleen. Panit just on tämmöset. Tai sit menet tälleen, niin sitten näitä kandee tutkii näitä kahta. Ja tolleen se liittyy. No. Kondee tutkii, niin. Sitten saattaa tulla niitä örkkejä. Niin sit tonne saattaa tulla. Sitten sä et saa laittaa siihen valoon, muuten se näkee sut. Ja muuten... Mitä jos se näkee nyt? No sitten, jos se tuolla on, niin vasta tuolla kaukana, niin sit se ei välttämättä edes tuu sun kimppuun. Se ihmissusi on pelottava. Muista siinä diatan siinä jaksossa, kun se ankka tuli siihen naamalle silleen. Se on pelottavan näköinen. No se susi on tosi pelottava. Ja sen anka hampaa, muistat sen? Joo, ne on vähän pelottavia. Se tuli siihen silleen... Mutta ei nyt puhuta, ettei Pave pelästy enempää. Mä pelästyn jo, että sieltä tulee. Älä. Siellä on joku, siellä on se kettu. On. Huudaa. Siellä on se kettutyyppi tai se. Paven pitäis puhua lujaa, tai ei lujaa, mutta silleen huutaminen ei kiitos lujaa, mutta puhuminen on silleen. No se joka siellä puhuu siellä iPadin sisällä. Ei tuolla oo ketään. Kun sun käytävät, eikö nyt ole käytävä? Kato niihin kämeihin vähän väliin, koska niissä voi olla. Ja muuten alkaa yksi paha juttu. Sit sun pitää mennä tonne sitten. Taas kun on toi niin nopeasti painot sit silleen, että menet koko ajan tänne kameraa. Ja kamerahan tulee tästä ja... Kamerahan tulee täältä ja sit painat tosta. Silleen... Miksi pitää painaa? Oot vaikka koko ajan siinä kamerassa painat sitä pohjaa. Miten? Sit kukaan ei hyökkää sun kimppuun. Ei, luultavasti. On toi painaa ja iskä peltotyvä. Ei nyt puhuta taaskaan näistä asioista, mutta... Joo. Minkä ikäisillä tää on? Mikä on ikä? 12 V-peli. Mäkin saan pelata tätä nimittäin, jos mä pelaan GTA, se on koltaan. Siinä mäkin pelaan... Älkää kertoa meidän niskalle, että me pelaan yhtä K16 peliä. Mikä se on? 1 SAS-3. Mä Niin, No jos sen pääsee tälle yökylässä tänään. no, en mä tiedä, käykö se meidän niskalle. Mutta ei puhuta nyt täällä videolla niistä asioista. Siis tosi on pakko painaa pohjas, mutta sit se on paljon todennäköisempää, että joku tulee sun kimppuun. Miten toi auttaa toi ihmeellinen juttu? No, jos painaa, niin sit siitä sitten saattaa selvitä. Mutta jos sä et paina siitä, niin sit siinä on paljon isommat mahdollisuudet, että sä kuolet. Siis me pelataan vaan 1 erä. Koska mä oikeesti tärisen tällä hetkellä ihan sairaasti. Mä vituttaa. Ei, älä kiroili. Siis oikeesti, niinku, me tärisen katsojat ihan sairaasta. Kuka tätä kattoo nyt? No, ei nytten kato ketään. Ei vielä voi kattoa. Niin, Ei se on pitää... vielä edes julkaistu. Niin.
Sit kun se on julkaistu, anteeksi katsoja, mä vaan puhun mun pikkuvelille, jolla ei oo yhtään järkeä. On sillä. No sä tees tiedä, että Ahvenella on piiki. Ja yksi juttu, Valtterillakin on pikkuveikka. Tiesittekö te sen? No kaikkiaan Siis nyt sillä- Valtteri. Ai se Valtteri. Se Ville. Ville Valtteri. Villen Valtteri. Jos tunnette Vatteri Patterin. Ja Pupun Bububuurun. ja Vatteri Patterin. Jaahandemon. Niinpä jos sä painat tosta koko ajan, sit se on mahdollisempaa, että kukaan ei tuu sun kimppuun. Miten toi auttaa toi nappula? No en mä tiedä, se vaan tarkoittaa sitä, että kukaan ei tulisi sun kimppuun. Nyt sun täytyy jo, et sä voi koko ajan olla kamerassa kiinni. Sit sä voit painaa tosta niinku vähän väliä, että katot sinne. Sun täytyy katsoa sinne käytävää välillä. Niin. Siellä on joku! Pelottavaa! Siellä on joku porkkana nukke. Ai se on just se, se on just se lintu. Ei oo se ankka, se oli semmonen pikkarit jalassa ja sit se oli semmonen oranssi. Hei tuu kattoo Tatu millainen se on. Tuu kurkkaa, jos ei enää on edes siellä. Kato. Hei. Kurkataan. Hei tuu kattoo, ei se on tässä ole. Se on siellä käytävässä. Pupu. Ai se oli toi Pupu. Mä painotin koko ajan ja se pupu tuli siihen kameraan. Ai sitä kameraa vai? Niin. No sitä pitäis painaa koko ajan. No, Kame paino. kato sitä tähän facecamiin tohon. Samalla niinku silleen sun naama näkyy. Sydäri. Älä puhu nyt kiroilua. Miekin pelästyy, Katso, et naama vaan. nyt näille vähän rauhoitusta, että ne näkee, että vähän niinku hauskuutta. Ette sitten ikinä pelaa, toi on niin vitun pelo. Ei, et kiroile oikeesti. Miksi te kiroilette tähän? Mä en pelaa tätä nytten, mutta että sinua ei pelata. Elikkä nyt tää oli oikeesti ihan kauhea peli. Ihan sairaan kauhea. Nyt mä näytän pojille vähän saas 3 ja sitten me... Ilä kiroile! Onks tää se 16 peli? On. Tää ei oo kyllä yhtään pelottava, että... Tässä on vaan zombeja, joita pitää ampua. Tää on hauska peli minun mielestä, mutta zombeja tässä pitäisi ampua. Pikkuvauvojenkin peli. Siis- Mut se mitä mä äsken pelasin, se ei oo pikkuvauvojen peli. Ei oo. Ne saa Siis mulla on nytten... Ei! Painat siitä näin neemiutusta. Kato, ottakas. Noin, valmis. Elikkä mulla on nyt 2 kaveria tässä. Tai silleen, että tää on niinku mä ja toi on mun kaveri. Mä oon siis, tai mun veeti siis pelasteta ja veti kaikki tasot läpi. Koska se on tässä pelissä ihan sairaan hyvä. Ja siis... tässä on niinku mä. Vaihdetaan mun ase, ei pysty. Ja sitten mun kaveri on Nuubi. Elikkä Nuubi. Elikkä huo. Sen kaverin nimi on Nuubi. Jonka mä keksin sille nimeksi. Pääsisikö mä johonkin muihin maihin? Ei siis vetään koko peli läpi, kun veti Euroopan läpi. Mihin mä aloitetaan ykkösestä nyt? Toi kande ostaa. Mulla on muutenkin ihan pikkasen rahaa. Hei, haloo, nyt menee aika. Mulla on 10 minuuttia kuvausta. Ei sit kuvata tässä 3. Näytään näille vähän. Oletteko ikinä katsonut Doodymania? Mikä se on? Nimeksi Tatu. Ei kun Tastu. Sustu. Hypätään heti ekaan. Niin, tai vimppua siis. Se piaras. Se piaras. Joo, tää on K18 peli. Joo. Aika iso perse. Ei nyt kiroilla. Oho! Aika iso peppu. Doodyman! Aika iso peppu. Sillä on kyllä aika kova hätä. Joo. Ihan
Pikkasen koko hätää. Sitten vielä kakkas siihen. Se Pelataan tippu uusi. tonne. Ei. Pelataan uusi. Ei. Mutta terve katsojat, tänään tulee ehkä toinen video vielä ja sitten minä luultavasti pelaan jotain Five Nights at Freddystä. Mikä tää on? Ei, jumala! Se on toi Trollfest-kuvasta. Se on semmonen trollipeli. Ja siis... Moi! Tää oli Tatu sitä PvP-video ja YouTubessa videossa! Se on moi! Budu, budu.